Mä tuun ehdottamaan, miten taide ja erityisesti Kiasman esittämä taide voi palvella mediakasvatuksen tavoitteita. Ja kaikki mun käyttämät esimerkit on tällä hetkellä esillä Kiasmassa. Mä en nyt tule käsittelemään meidän työpajatoimintaa, koska siitä me saadaan makupaloja tuolla työpajoissa sitten hetken päästä. Enkä myöskään meidän pedagogisia opetusaineistoja, jotka löytyy netistä osoitteesta kiasma.fi/kouluille. Oli kiinnostava toi Kevinin puheenvuoro, ja koska mulla on tää mun 9 minuutin aika, niin mä vedän mutkat suoraksi. Vähän samoja teemoja, mutta mä ajattelen näin, että taiteella ja medialla on lukuisia yhteisiä ominaisuuksia ja tehtäviä tai tavoitteita. Molemmat on laaja-alaisia sateenvarjokäsitteitä ja kokonaisvaltaisen taitamisen ja tietämisen alueita. Koulumaailmassa puhutaan aihekokonaisuuksista, niin kuin te hyvin tiedätte, taide- ja taitokasvatus, taitai, ja sitten mediakasvatuksesta. Erityisesti osallistavaa mediakasvatusta korostetaan tällä hetkellä. Ja niin mekin tehdään täällä Kiasmassa. Nämä aihekokonaisuudet yhteiskuntaoppiin, historiaa äidinkieleen, kuvataiteisiin ja niin edelleen. Pohjimmiltaan taide ja media mielestäni liittyy elämänhallintaan, tunteisiin ja ajatteluun. Just sitä ajattelua mä haluaisin erityisesti korostaa tänään. Ja kansalaistaidoistahan nykyään on kysymys, kun puhutaan mediataidoista, jotka on tärkeitä sekä yksilölle että yhteiskunnalle. Toisin vielä kolmannen ulottuvuuden tähän, eli koulun. Ihan samat asiat mielestäni on koulun ominaisuuksia ja koulun tehtäviä, kommunikaatiota. Koulussa käsitellään maailmaa, siirretään traditioita, tietoa. Se on selvää, että nämä asiat liittyy toisiinsa. Näihin taiteen, median ja koulun yhteiskunnallisiin yhteisiin tehtäviin yksi näkökulma voisi olla, että vapaa taide, riippumaton media ja osallistava koulujärjestelmä on pohjimmiltaan, ainakin mun ajattelun mukaan, sananvapauden ja demokratian kulmakiviä ja moniarvoisuuden. Ja sitten taas yksilön näkökulma näiden kolmen yhteisiin tehtäviin voisi olla, että taide, media ja koulu on paikkoja, joissa voi saada oman äänensä kuuluviin ja ideansa näkyviin. Ja jossa voi jäsentää omaa elämää suhteessa maailmaan. Ja siksi, niin kuin Pirkko, mä tarjoan Kiasmaa oivallusympäristönä. Mun mielestä olisi korkea aika tuoda taide luontevaksi osaksi lasten ja nuorten kanssa toimivien toimintakulttuuria. Ja mä kannustan edelleen yhä enemmän lähtee ulos kouluista, päiväkodeista, kodeista, nuorisotaloista, esimerkiksi Kiasman kaltaiseen oivallusympäristöön tai oppimisympäristöön. Kiasmassa pelkkä rakennus on jo elämys ja sitten meillä on se taide, joka mun mielestä on loistavaa opetusmateriaalia itse kunkin käyttöön. Ja mun mielestä taidekasvatus on mediakasvatusta. Niitä ei voi enää erottaa toisistaan. Ja taide todella tukee moniaineisia oppimistavoitteita. Taiteen parissa tapahtuu muodollista ja epämuodollista oppimista. Ja taide tuo uusia ja raikkaita taiteilijoiden suodattamia näkökulmia oppisisältöihin, ja siinä mielessä on kyse oikotiestä oivallukseen. Taide purkaa luontevalla tavalla perinteistä oppilas-opettaja-asetelmaa,
koska taidetta voi ihmetellä yhdessä. Se tuo lapset, nuoret, aikuiset ikään kuin samalle viivalle. Taide herättää keskustelua yksilöiden välillä ja siksi sen äärellä tapahtuu myös sosiaalista oppimista. Taide on siis juuri sellainen oppimisympäristö, jota juuri nyt tarvitaan, kun peräänkuulutetaan tätä oppimisen iloa ja motivaatiota. Ja taide on yksi tie kohti tätä iloa. Taiteelle altistuminen ja yhteiset oivallukset voivat parhaimmillaan johtaa uusiin taitoihin ja uuteen tajuun. Mä näen, että media, tai mä käytän tällaisia sanoja, mediataito, mediataju, on saman asian kaksi puolta. Mediataito voisi tässä viitata osaamiseen, eli välineen haltuunottoon, eli vähän noihin samoihin teemoihin, mitä Kevin tuossa puhui. Ja taju on laajempaa ymmärrystä, ajattelua, ajattelun kehittymistä, vähän niin kuin lukutaito ja kielitaju. Mutta mä korostan sitä, että taide on paitsi iloinen tie, niin myös hyvin, voi olla hyvin tavoitteellinen tie mediatajuun. Ja seuraavaksi mä ehdotan taideteosesimerkkien ja ehdotan myös tavoitteita, niin näiden kautta oppisisältöjä teille kaikille. Ja kun noi taideteosesimerkit tulee ja te näette noita taidetta tuolla näyttelyissä, niin voi ikään kuin hiljaa mielessään peilata niitä teidän itse kunkin omiin tavoitteisiin. Mä heitän nyt tällaisia tavoitteita, mitä museon näkökulmasta tavoitteet museokäynnille voisi olla. Eli mediaympäristön sanoittaminen, viestintävälineisiin tutustuminen, tämän tyyppiset, oman ajattelun kehittyminen, osallisuus. Kiasmakäynti voi olla siis tavoitteellista toimintaa. Jakob Dahlgrenin Abstraktion ihmeellinen maailma on meillä tuolla esillä parhaillaan. Liittyy vuorovaikutusryhmätaitoihin, keskusteluun, tämän tyyppistä. Abstrakti maalaus, jonka sisään voi sukeltaa. Tai Hannu Karjalaisen videoteos Sinipaitainen mies. Sen äärellä voisi esimerkiksi harrastaa keskustelua maalin ominaisuuksista, mallina olemisesta, ihmisen kokemuksesta, tuollaisessa tilanteessa, muotokuva maalaus ja niin edelleen. Ange Lechian ranskalaisen taiteilijan merivideoinstallaatio voisi myöskin sopia varhaiskasvatuksen käyttöön. Samoin kuin Mika Taanilan aikakoneita näyttelyssä esillä oleva Senses videoinstallaatio, jossa on tuollainen 35-millinen vanha video filmiprojektori, voisi liittyä esimerkiksi tai tuoda tämmöistä historiallista perspektiiviä näihin välineisiin. Tai TV Sello niminen taideteos, joka rakentuu kuvaputkitelevisioista, joka on ehkä vähän jo vieras esine kodeissa. Meidän kokoelmanäyttelyssä on esillä Hilda Kosarin kuparilaatat. Nämä on pistekirjoituksiksi aseteltuja kuparilaattoja ja niissä lukee, nuo kirjaimet muodostaa sanan terve. Eräänlainen tervehdys Kiasman seinällä. Perusopetuksen ja lukion tavoitteiksi mä keksin tällaiset museokäynnin tavoitteita. Mediaympäristön muutoksen hahmottaminen, median valtarakenteiden hahmottaminen, tämän tyyppistä. Tähän mä tarjoaisin esimerkiksi Mika Taanilan tällaista fotogrammisarjaa, jossa hän on tuhonnut vanhoja video
VHS-videoita ja ne on tuollaista Hollywood-leffoista, mustavalkoisista Hollywood-leffoista kaikki. Ne on jäänyt ikään kuin käyttämättömiksi. Sitten hän on tuonut ne sillä menetelmällä, joka näkyy siellä leffassa jollain tavalla. Taikka Taanilan teos, joka myös on tuolla yläkerrassa esillä, joka voisi esimerkiksi kuvittaa analogisen ja digitaalisen eroa. Tuossa on videoteoksen kopioitu viidessä sukupolvessa. Tai Taanilan valtava installaatio yläkerrassa, 16 metriä leveä, jonka äärellä voisi pohtia erilaisia monitorointitapoja tai vaikka verrata sitä kokemusta kännykän käyttöön. Koko Erkki Kurenniemen näyttely, joka käsittelee teemoja tiede, taide, musiikki, elokuva, robotiikka, tämän tyyppistä tietokonekulttuuria. Täällä on varhainen matriisisuihku tulosta 70-luvulta. Tai kollektiivi soitin sähkökvartetti, jonka Kurenniemi teki Emma Nummiselle vuonna 1968. Mediakulttuuri ja varhaisia vuosia. Tai kiroileva robotti, joka liikkuu Kurenniemen näyttelyssä. Tai tällainen kollektiivi soitin seksofoni, jota voi soittaa ryhmässä. Edelleen Erkki Kurenniemen näyttelystä. Tai Mika Taanilan musakkia käsittelevä sarja Kaiuttimia. Ja paljon valokuvaa meillä on esillä kokoelmanäyttelyssä, kommunikaatiota käsitteleviä teoksia tai naiskuvaa. Iiu Susirajan ihana valokuvasarja tällä hetkellä Kiasmassa. Markus Kooren installaatio, jossa museokävijä saa tilaisuuden kokea, miltä tuntuu olla näkymätön. Ja lopulta vielä taide, joka voi puhua puolestaan, eli Talking Head, meidän pää, joka on tietokoneohjattu robotti, jonka kanssa voi keskustella. Hänet voi myös tavata tuolla yläkerrassa. Käykääpä keskustelemassa. Kiitos.